Kiitos puheenjohtaja. Hyvät kuulijat. Mun slaidini on varmaan jossain. Eli kohonnut verenpainehan on maailmanlaajuisesti tärkein terveitä elinvuosia vähentävä riskitekijä. Me tiedetään se, että se aiheuttaa noin 9,4 miljoonaa ennenaikaista valtimotautikuolemaa vuosittain maailmanlaajuisesti. Riskihän alkaa kasvaa täältä hyvin matalalta painetasolta. Tässä nyt sitten aivotapahtumakuolleisuuden osalta alle 120 ja diastolisen paineen osalta alle 80 tasolta ihan ikäryhmästä riippumatta. Sama ilmiö me nähdään sepelvaltimotautikuolleisuuden kohdalla. Eli voidaan sanoa, että kun systolinen paine nousee 20 elohopeamilliä, diastolinen paine 10 elohopeamilliä, niin aivohalvaus ja sepelvaltimotauti kuolemariski kasvaa 2,5-3-kertaisesti. Eli kun me puhumme kohonneista verenpaineista, me käytämme cut-off pointtia 140/90, niin optimaaliseen painetasoon nähden siinä tautiriski on selkeästi kohonnut. Meillähän verenpaine alkaa kasvaa lapsilla jo ihan varhaislapsuudesta alkaen. Tämä on STRIP-tutkimuksesta, turkulaisesta STRIP-tutkimuksesta, jossa nähdään se, että tuo systolinen paine on jo tuolla 5-6 vuoden iässä matalaa suolaa käyttävien väestöjen tasolla ja ylittää sitten 15 vuotta olevien lasten kohdalla tuon tason jo noin 15-20 elohopeamillimetrillä. Eli hypertensio käynnistyy hyvin varhaisessa vaiheessa elämää. Ja silloin jos me ajatellaan sitä, että meidän pitäisi jollain tavalla puuttua siihen, niin silloin se tarkoittaa väestötasoista preventiota. No, kohonneen verenpaineen esiintyvyys Suomessa on varsin yleistä. Tämä on Terveys 2000 ja 2011 tutkimuksista, jossa me nähdään, että 30 vuotta täyttäneistä ihmisistä joka toisella keskimäärin on kohonnut verenpaine. Se lisääntyy iän lisääntyessä ja tuolla 75 vuotta täyttäneillä painetaso 140/90 ylittää jo 3/4 ihmisestä. Ja tuolla alle 120/80 tasolla suomalaisista on alle 20%, eli optimaalisella painetasolla on hyvin pieni osa. Eli voidaan sanoa, että noin 2 miljoonalla on hypertensiokriteerit täyttävä kohonnut verenpaine. Noin 1 miljoona käyttää verenpainetta alentavaa lääkehoitoa tällä hetkellä. Ja 20% sen on paine hyvällä tasolla ja diastolinen paine valitettavasti väestötasolla on kääntynyt nousuun tuossa jo vuoden 2007 jälkeen. Se nähtiin Finriski 2012 tutkimuksessa. Eli täällä itse asiassa on meidän käypähoitosuosituksesta me otettu kanta siihen, että milloin elintapaohjausta pitää minkälaisella painetasolla alkaa antaa. Ja oikeastaan täällä jo tuolla me lainausmerkeissä normaalipaineen kohdalla, jota amerikkalaiset nimittää prehypertensioksi, elintapaohjeita pitää antaa. Erityisesti jos ollaan täällä korkean normaalipaineen alueella, ollaan tilanteessa, että noin 4-5-6 vuoden seurannassa valtaosa kehittää vakiintuneesti kohonneen verenpaineen. Viimeistään siinä vaiheessa pitäisi vähän tehostetummin elintapaohjeita jo antaa ja seurata myös verenpainetason kehittymistä määrävälein. Nythän ihmiset tekevät sitä kotimittauksin esimerkiksi, joka on hyvä tapa arvioida sitä todellista painetason muutosta. Ja sitten jos meillä on selkeästi diagnosoitu kohonnut verenpaine kaikkien kriteereiden perusteella, eli muutokset muodostaa keskeisen osan hoidosta, lääkehoito tulee mukaan, jos verenpaine edelleen sitten näiden elintapamuutosten jälkeen on koholla. Sitten meillä on tämmöisiä erityisryhmiä vielä olemassa. Valkotakkiverenpaine on ehkä teille tuttu. Paine on vastaanotolla koholla, mutta kotona mitattuna normaali tai pitkäaikaisrekisterillä arvioituna niin sanotusti normaali. Eli alittaa näissä mittauksissa alle 135/85 ja vastaanotolla on koholla. Tästä joukosta me tiedetään se, että kun heitä seurataan 10 vuotta, me nähdään esimerkiksi Terveys 2000 tutkimuksen seurannassa, niin 70% kehittyy vakiintuneesti kohonnut verenpaine 10 vuoden aikana. Ja me tiedetään myös seurantatutkimusten perusteella se, että valkotakki hypertensiivisten riski saada sydänverisuonitapahtuma on
pidemmällä aikavälillä lisääntynyt. Eli tämä on alkava hypertensio ja tuota se, että vastaanottotilanteessa paine nousee. Se on merkki siitä, että elimistössä kiertävät pressorihormonit aikaansaa vastusverisuonien supistumisen tavallista herkemmin, ja se on ihan normaali alkavaan hypertensioon liittyvä ilmiö. Itse asiassa tämä niin sanottu valkotakki-ilmiö on sitä korkeampi, mitä korkeampi peruspainetaso on. Eli tämä reaktiivisuus siellä ääresverenkierrossa on suhteessa siihen painetasoon. Eli tässä pitää erityisesti kiinnittää huomiota, että elintapoja pitää muuttaa ja tuota, täytyy seurata henkilöitä sitten varsin tiiviisti. Pilvähypertensio on ehkä vähän tuntemattomampi käsite, mutta meillä noin 10% väestöstä näyttää olevan sen tyyppinen ilmiö, että toimistomittaus alittaa 140/90, mutta kotona mitattu verenpainetaso on kohonnut. Ja tämä näyttää poimivan sellaisia henkilöitä, jotka skarppaa vähän vastaanotolle tai tutkimukseen tullessaan, mutta elää sitten todellisuudessa vähän reippaammin. Muun muassa alkoholin kulutus siellä saattaa olla vähän suurempaa, lihavuutta on pikkasen enemmän, ravitsemuspuolella vastaavia vilppejä näyttäisi olevan. Eli tämä on hyvä tunnistaa. Eli kun te näette henkilöitä, joilla kotona mitattu painetaso on koholle ja vastaanotolla normaali, niin heidän elintapohjansa täytyy puuttua. Itse asiassa, kun heitä seurataan, niin heidän riskinsä saada valtimotautitapahtuma on aivan yhtä suuri kuin niiden henkilöiden, joilla on vakiintuneesti koonnut verenpaine. Tässä on nämä keskeiset tekijät, joihin ravitsemuksen osalta pitää puuttua, joista me tiedetään, että saadaan tuota verenpainetta alaspäin. Niistä ylivoimaisesti tärkein on natrium, eli käytännössä ruokasuolasta tuleva natrium. Muita tärkeitä asioita ovat muut elektrolyytit, kaalium ja kalsium, ehkä myös magnesium jossain määrin, mutta ei niin korostutesti. Ja ravinnonrasvoista verenpaineeseen vaikuttavat lähinnä pitkäketjuiset monityydyttämättömät rasva-avut. Kuidulla, flavonoideilla on epäedullinen vaikutus liiallisen energiansaannilla ja alkoholilla runsaasti käytettynä. Muutama sana natriumista. Sehän on elämälle täysin välttämätön kivennäisaine. 95% tulee ravinnostamme ruokasuolasta. Fysiologinen tarve on hyvin pieni, noin 230 mg. Jos otetaan sitten huomioon kaikki mahdolliset menetykset erilaisissa ekstreemitilanteissa, niin vähimmäisturvalliseksi vähimmäissaannin rajaksi on määritetty tuommoinen alle 600 mg. Eli se vastaa käytännössä suolassa semmoista noin 1,5 grammaa suolaa. Suomalaisten natriumisaanti ylittää reippaasti fysiologisen tarpeen miehillä 16 ja naisilla 12 kertaisesti. Ja näinhän elimistö ei ole tavallaan niin kuin tämän tyyppiseen tilanteeseen niiden miljoonien vuosien aikana varautunut, jolloin ihminen on kehittynyt. Eli tuota, tavallaan tai toisaalta siitä pyritään sitten pääsemään eroon. Valtaosa erittyy virtsaan, jonkun verran ulosteisiin, pikkasen hikeenä. Tähän virtsaan erittymiseen kykyyn vaikuttaa perintötekijät, mutta siellä on myös sitten aika paljon tämmöisiä muutettavissa olevia tekijöitä ravitsemuksen osalta, jotka vaikuttaa tuohon munuaisten kykyyn tietyllä paineella erittää natriumia ulos. Tässä nämä, jotka täällä oikealla puolella ovat, kertovat siitä, että mitkä tekijät vähentää munuaisten kykyä matalammalla paineella erittää tuota natriumia ulos. Ja tässä vasemmalla puolella ovat taas sitten ne tekijät, jotka lisäävät tuota natriumin eritystä. Ja täällä ehkä tulee ravitsemustekijöistä esille kaalium, kalsium, maasti magnesium. Ja oikealla puolella ehkä on hyvä huomata insuliini, joka nousee tuo insuliinitaso insuliiniresistenssin yhteydessä tyypillisesti, metabolisen oireyhtymän yhteydessä insuliinitasot ovat koholla, sentraalisen lihavuuden yhteydessä samoin. Eli nämä henkilöt jo primaarivirtsasta sitten imeyttää insuliinin ansiosta natriumia takaisin verenkiertoon, eli ne ovat tavallista suolaherkempiä. Minne tuo natrium sitten elimistössä menee? 70 kiloa painavan aikuisen elimistössä on noin 70 grammaa natriumia, joista 10% on solujen sisällä.
sileäliaksen sisällä, kun sitä menee, se vaihdetaan kalsiumiin osittain, ja tuo lisääntynyt solusisäinen kalsium vaikuttaa sitten siihen, että vastusverisuonet supistuu tavallista herkemmin. Aika iso osa on soluvälitilassa ja 50% luustossa ja sidekudoksessa. Eli valtaosa sieltä löytyy esimerkiksi ihonalaiskudoksesta, lymfateista, ja me näemme sen, että kun vähennetään suolan käyttöä, niin helposti pari kiloa painosta putoaa pois. Tuon suolan vaikutukset verenkiertoelimistöön on hyvin monimuotoisia. Siellä näkyy myös suutevaltimoiden sidekudostumista, siihen liittyen valtimoiden jäykistymistä, painekuormitus ja sydämen tilavuuskuormitus lisääntyy, siihen liittyy sydämen vasemman kammion seinämäpaksuuden lisääminen ja tuon koko pallon laajenemista. Siihen tulee paljon rakenteellisia muutoksia, jotka sellaisena voi pahentaa sitten sydämen vajaatoiminnan riskiä. Valtimo- ja sydänvauriot aikaan saavat sitten sen, että tuo valtimotautiriski kohoaa. Eli itse asiassa nämä muutokset verenkiertoelimistössä on hyvin samanlaisia kuin mitä hypertensioon yleisestikin liittyy. Sitten kun verenpaine on jo kohonnut, niin me emme oikeastaan millään elintapamuutoksella, me emme oikeastaan kaikilla lääkkeilläkään yksittäin käytettynä pysty alentamaan verenpainetta ihan optimialueelle. Mutta tässä on nyt sitten analyysejä niistä tutkimuksista, joilla katsotaan, millä tavalla erilaiset elintapamuutokset korjaa painetasoa alaspäin. Eli natriumirajoituksella tuollaisella 2300 milligramman alenemisella saadaan keskimäärin 7 lhp-milliä systoolista ja 4 lhp-millimetriä diastoolista painetta alaspäin. Kaalimin osalta ne vaikutukset ovat epidemiologisissa tutkimuksissa pienempiä, ja kun interventioasetelmia katsotaan, ne saattavat vähän vaihdella tuolla, vaikka on tuossa Dickinsonin analyysissä vähän isompi verenpaineen lasku, niin se ei ollut merkitsevä muutos, johtuen siitä, että aineistot on heterogeenisia, joissakin nähdään, joissakin ei nähdä vaikutus, ja näyttää siltä, että jos siellä on kaaliumin saanti kohtalaisen suuri, niin vaikutusta ei silloin tule esille, ja toisaalta jos siellä on natriumin saanti suuri, niin silloin kaaliumilla voi olla verenpainetta alentavaa vaikutusta, erityisesti jos kaaliumin saanti on vähäinen. Eli nämä monet tekijät vaikuttaa sillä tavalla toisiinsa. Kalsiumin kohdalla nähdään pieni verenpaineen lasku, samoin magnesiumin kohdalla. Ja jos sitten katsotaan näitä erilaisia rasvoja, niin tyydyttyneen rasvan korvaaminen monityydyttämättömille tai yleensä tyydyttämättömillä ei näytä alentavaa verenpainetta, mutta pitkäketjuiset monityydyttämättömät rasvaapot niin tekevät, ja lähinnä kalarasvoista dokosaheksaanihappo on se, joka näyttää toimivan, mutta yleensä kalan kautta tulee sekä EPA että dokosaheksaanihappoa. Keskimäärin vaikutus tuon suuruinen. Kuitu lisäämistä Ursulakin mainitsi, se vaan myös alentaa vähän verenpainetta, eli sillä saadaan myös edullista vaikutusta aikaan. Entä sitten flavonoidilähteet, esimerkiksi marjat? Tämä on suomalaisesta marjatutkimuksesta kontrolloitu asetelma, jossa set 2 tutkittavaa 100 grammaa marjoja keskimäärin interventiokontrolliryhmän välinen verenpaineen laskun ero oli 2/1 lhp/milli, joka oli nippanappa tilastollisesti merkitsevä. Siinä kun katsottiin sitten, niin lähinnä se joukko, jolla alkutilanteessa oli korkeampi verenpaine, nähtiin sitten vähän selkeämpi verenpaineen lasku tuommoista 6/2 lhp/milli luokkaa, mutta se oli osa-analyysi. Suklaa on yksi mahdollinen flavonoidien lähde, erityisesti tumma suklaa, eli tämä, jossa on sokeria alle 10 grammaa. Keskimäärin tämmöisessä meta-analyysissä saatiin 2 lhp/millin lasku systooliseen, vähän yli 1 lhp/millin lasku diastooliseen paineeseen. Tuo diastoolisen paineen lasku ei ollut tilastollisesti merkitsemä, systoolinen kyllä. Ja tuo näytti tulevan vain alle 50-vuotiaille esille, ei yli 50-vuotiaille. Eli tämä tavallaan niin kuin voisi kertoa siitä, että endoteeli vähän, siis verisuonen endoteeli, sen toiminta heikkenee iän lisääntyessä. Siellä ei ehkä kykene tuottamaan typpioksidia sillä tavalla kuin mitä aikaisemmin. Tuo flavonoidien typpioksidin välitteinen vaikutus tulee nimenomaan endoteelin kautta, mutta se tavallaan niin kuin jää sieltä sitten pois myöhemmässä vaiheessa.
No, DASH-tutkimus, josta Ursula Schwabkin jo mainitsi, on hyvä esimerkki tutkimuksesta, jossa on koottu useita erilaisia tekijöitä yhteen ja katsottu niiden vaikutus verenpaineeseen. Siinähän oli tuo hedelmä, vihannesruokavalio, johon sitten saatettiin kombinaatio ruokavaliossa yhdistää vielä vähärasvaiset maitotaloustuotteet. Ja kuten näette täällä tämän kaliumin, magneesiumin, kalsiumin tämän ruokavalioyhteydessä, niin amerikkalaisessa ruokavaliossa on kaliumia, magneesiumia ja kalsiumia hyvin vähän verrattuna suomalaiseen ruokavalioon. Eli ne on alle puolet siitä, mitä me saamme. Pystyvät tällä ruokavaliolla lisäämään tuota kaliumin saantia suurin piirtein sille tasolle, missä suomalaiset on, samoin magneesiumin, kalsiumin saantia jopa vähän yli. Ja he itse ovat analysoineet, että tavallaan niin kuin tuosta tuloksesta, jonka he näkevät tämän DASH-dietin yhteydessä, valtaosa johtuu kaliumin, kalsiumin ja magneesiumin lisääntymisestä. Toki siellä voi olla sitä muita tekijöitä, vähän kuitua ja jotain muuta, mutta että valtaosa tulee tästä. Ja sitten jos katsotaan, että millä tavalla tuo suola, jonka nyt vielä vähensivät kahdessa vaiheessa, oli korkea, keskimääräinen ja matala suolan käyttö, millä tavalla se heijastui tuon DASH-dietin lisäksi sen ryhmän verenpaineeseen, niin se pudotti painetta vielä alaspäin, vielä enemmän tämän kontrolliruokavalion yhteydessä, joka kertoo sen, että nämä elektrolyytit kommunikoi keskenään. Ja silloin on hyvä, että me saadaan oikeat elektrolyyttisuhteet sinne ruokavalion aikaan, riittävän vähän natriumia ja riittävän paljon sitten näitä muita edullisia mineraaleja. Alkoholin osalta ehkä voidaan todeta se, että epidemiologia osoittaa, että runsas alkoholin käyttö nostaa painetasoa ja interventiot meta-analyysiksi niin tekemä muutaman vuoden takaa kertoi sen, että jos tuommoisesta kohtuullisen runsaasta 3-6 ravintola-annosta per päivä alkoholin käytöstä vähennetään 2/3, niin verenpaine laskee 3/2 LHP/milliä. Alkoholista tänään varmaan puhutaan vielä seuraavassa sessiossa vähän enemmän, mutta alkoholin rajoittaminen on yksi keskeinen osa myös niitä tekijöitä, joihin kannattaa puuttua silloin, kun verenpaine on koholla. Ja tässä Terveys 2000-tutkimuksen kohdalla arvioituna Audit C-kyselyn avulla, kuinka paljon meillä on näitä henkilöitä, joilla tämmöistä alkoholiriskikäyttöä on, niin niitä on yllättävän paljon. Siellä on 25-30% työikäisistä miehistä, 10-20% työikäisistä naisista, ja jostain syystä, kun ihmiset eläköityy, niin se alkoholin käyttö näyttää vähenevän. Onko niin, että stressi vähenee ja sitten alkoholin käyttötottumukset sen perusteella muuttuu, vai putoaako sitten nämä runsaasti alkoholin käyttäjät kuvasta pois, eli heitä ei enää noissa myöhemmissä kohorteissa ole. Muutama sana painosta. Meillähän lihavuuteen kiinnitetään useimmiten erittäin paljon huomiota silloin, kun pyritään alentamaan verenpainetta. Mutta se, mitä yleensä ei muisteta, on se, että lihavuuteen liittyy aika paljon erilaisia ravintotekijöitä. Siellä on puutteellisuutta laadussa, määrän lisäksi liikuntaa tavallista vähemmän, mutta tässä on esimerkiksi suolan osalta katsottu, tämä on FinRiski 2017 alaotoksesta, tehty vuorokausivitsamittaukset ja katsottu, millä tavalla lihavuus assosioituu tuon suolan saantiin. Tämä on miehet, 70 kiloa, 9,2 grammaa, 100 kiloa, 12 grammaa suolaa. Vyötärönympärys 80 senttiä, 9,3 grammaa, 110 senttiä, 11,5 grammaa. Eli sanomaan se, että lihavat ihmiset syö enemmän suolaa tai syövät ravintoa enemmän ja saavat sen mukana suolaa enemmän. Ihan sama nähdään naisten kohdalla. Eli kun vielä lihavat on tavallista suolaherkempiä, keräävät natriumia tavallista enemmän, syövät enemmän natriumia, saavat ravinnosta enemmän natriumia, ne on ne päätekijät, jotka selittää tavallaan niin kuin sitä lihavuuteen liittyvää verenpaineen nousua. Tässä liikapainon alentamisen tai laihduttamisen verenpainevaikutuksia. Näitä on useita erilaisia meta-analyysejä tehty. 4 kiloa 6,3/3,4 LHP/milli. Näiden ongelma on se, että tämä tulos saadaan sillä tavalla, että katsotaan, mikä se laihdutusfaasin loppupuolella se paino on. Et jos me sitten taas tehdään niin kuin tässä Pekkarisen Tuulan tutkimuksessa katsottiin
vuoden kuluttua siitä, kun laidutusfaasi loppui. Paino oli edelleen 10 kiloa matalampi, mutta verenpaine palasi sille tasolle, mistä lähdettiin liikkeelle. Samoin suolan käyttö palasi taas takaisin. Eli jos paino tulee alaspäin, niin se ei pelkästään riitä. Meidän pitää saada pysyviä muutoksia ravinnon laatuun, erityisesti verenpaineen osalta näiden mineraalien saanti on tärkeä asia. Ja näistä suomalaisista kansainvälisistä suosituksista Ursula jo mainitsikin suolan osalta, niistä ei sen enempää. Suomalaisten suolansaantihan on tullut hyvin alaspäin tuolla 70-luvun 16 gramman tasolta miehillä, naisten 11 gramman tasolta tänne tasolle 7-9 grammaa. Valitettavasti nyt se on lähtenyt nousuun. Eli 2012 näkyy jo pieni nousu ylöspäin sekä miehillä ja naisilla. Ja tämä on se, mihin WHO:n tavoitteiden mukaan pitäisi päästä. 30% laskea suolan saantia vuoteen 2025 mennessä. Tässä on nämä keskeiset lähteet. Leipomoteollisuus, viljavalmisteet muodostaa semmoisen 30% yhteensä. Erilaiset lihatuotteet 10%, juustotuotteista tulee 4-5%, ja liharuuista näin paljon. Ehkä on hyvä pitää mielessä se, että noin 80% suolasta tulee elintarviketeollisuuden tai ulkona syömisen kautta, eli sillä tavalla se on aikamoinen haaste saada tavallaan niin kuin siinä sitä tilannetta korjattua. Eli silloin, jos me ajatellaan, että mitä meidän pitäisi tehdä, niin meidän pitäisi, jotta me tavoitteisiin alle 5 grammaan päästään, meidän pitäisi puolittaa kotona ja ulkona elintarvikkeiden kautta saadun suolan määrä. Ja silloin pelkkä ohjaus ei riitä. Meidän pitäisi saada koko yhteiskunta siihen mukaan. Eli tämä tarvitsee silloin valistusta, ohjausta väestötasolle, teollisuuteen, keittiöihin. Terveydenhuollon henkilöstön erittäin merkittävä rooli on siinä, että se pystyy motivoimaan, että tämä on tärkeä asia, tähän pitäisi jotain tehdä. Toimijoita, viranomaiset, järjestöt, terveydenhuollon ammattilaiset. Ja haasteethan meillä on selkeät olemassa, että siellä on erilaista mieltymystä ja niitä ruokkivaa mielikuvamarkkinointia. Elintarvikkeita on tavallaan niin kuin pelätään, että vähäsuolaisten tuotteiden menekki pienenee, jos muutetaan siellä pitoisuuksia, mutta kun astitaan tulla alaspäin, niin kuluttaja ei edes sitä huomaa. Kodin ulkopuolella olevaan ruokailuun pitäisi päästä puuttumaan, ja sitten meillä on tämä fast food, vastakohtana varmasti slow food, joka voisi olla hyvä esimerkki, mutta fast food, kaikkiin näihin pitäisi pystyä puuttumaan. Tässä on nämä elintapatavoitteet, niihin mä lähden sen enempään, oli suoraan käypähoitosuosituksesta, mutta tuossa on ihan näitä yksinkertaisia neuvoja. Ja näillä lähdettäisiin liikkeelle. Tässä tämä sama kuva, minkä Ursula jo näyttikin. Kiitoksia. Joo, kiitos Antti hyvästä esityksestä. Ja sitten otetaan kysymyksiä. Otetaan ensimmäisenä se, mikä tuli jo edellisessä. Onko kaikki eri suolavalmisteet yhtä epäterveellisiä valtimotautipotilaalle tai ylipäänsä meille? Nyt on näitä gourmet suolavalmisteita ja merisuolaa ripotellaan, niin mitä tykkäät, onko ne parempia kuin tämä meidän tavallinen suola? Ne on kaikki ihan samanlaisia, eli niissä on keskimäärin 99% natriumkloridia. Jonkin verran erilaisia jäämiä, joistain muista mineraaleista, ja hyvin vähän niitä. Ne voi vaikuttaa vähän väriin, vähän makuun ja muuhun, mutta yhtä kaikki terveyden kannalta samanlaisia. Joo, muistelen, että luin jonkun sveitsiläisenkö raportin, niin niissä kai on himpun verran enemmän mineraaleja, mutta se johtuu, että ne on tavallaan niin kuin, nyt mä unohdin sen sanan, siis että ne ei kuulu sinne, vaan ne on tavallaan tullut sinne jostain.
kyllä. Ja kuitenkin niiden mineraalien lisä on siellä niin pieni, että tuonne muodostaa vaan semmoisen reippaasti alle 10% päivän tarpeesta. Niin. Et sille, ne on epäpuhtauksia, nyt mä keksin sen sanan, ja sieltä tulee niitä mineraaleja, niillä ei ole meille mitään merkitystä. Seuraava kysymys, nostaako runsas sokerin? Sokeri on kans viime aikoina puhuttu paljon, niin mitä sokeri ja verenpaine? Sitä on aika vähän oikeastaan tutkittukaan missään interventioasetelmissa, mutta periaatteessa se, että sokeria syö runsaasti, voi alentaa insuliiniherkkyyttä ja huonompi insuliiniherkkyys voi lisätä suolaherkkyyttä. Et siinä mielessä tavallaan niin kun sillä voi olla verenpainetta nostava vaikutus. Sellaisenaan sokerilla ei varmasti itsenäistä verenpaineeseen vaikuttavaa roolia ole. Onko ohje, että enintään 100 grammaa marjoja per päivä marevan potilaalle, onko se edelleen ok tai onko se oikea ohje? Marevan potilaillahan olennaista on K-vitamiinin saannin pitäminen vakioisena päivästä toiseen. Ja K-vitamiiniahan on paljon vihreissä vihanneksissa. Kannattaa tavallaan niin kuin se pitää hyvin vakioisena. Nyt varmasti on muita mua parempia asiantuntijoita sanomaan, että mikä on marjojen kalion pitoisuus tai K-vitamiinipitoisuus. Keksiikö joku? Ursula? No, eli Sydänliiton ohjeistuksessa sanotaan, että jos INR-arvo heittelee, eli jos se ei ole kaikille tuttu, niin se millä mitataan sitä marevanhoidon tasoa, niin jos se heittelee, niin silloin marjoja rajoitettaisiin 2 desilitraan päivässä, mutta muuten ei tarvitse rajoittaa. Et siellä K-vitamiinia on oikeastaan vain mustaherukoissa, muissa selkeästi vähemmän, mutta siellä on muita bioaktiivisia yhdisteitä, jotka saattaa vaikuttaa sen marevanin tehoon, mutta tosiaan niin rutiinisti ei pidä marjojen käyttöä rajoittaa, että ainoastaan jos hoitotasapaino heittelee. Kiitos, Ursula. Kiitos. Onko olemassa liian alhaista vaarallista verenpainetta? Että voiko meillä olla liian pieni verenpaine? Luonnon kansa, jotka ei käytä suolaa, niin heidän systolinen paineensa on 90-100 ja diastolinen 60-70. Se on elämälle normaali fysiologinen painetaso. Mutta sitten meillä on tietenkin henkilöitä, joilla jostain muusta syystä paine tulee yhtäkkiä alaspäin. Voi olla, että sydämen toiminta pettää. Me nähdään vaikea sydämenvajatoiminnan yhteydessä. On se, että voi olla vähän paine, matala paine. Tai sitten meillä voi olla jotakin endokrinologisia sairauksia, esimerkiksi Addisonin tauti, jossa lisämunuaisen kuorikerros ei muodosta riittävän paljon mineralokortikoideja ja kortisolia. Ja siinä yhteydessä on natriumeliä vähän verenkierrossa ja verenpaine on matala. Ja tietenkin sitten tavallaan niin kuin tämmöinen ortostaattinen verenpaineen lasku täytyy pitää mielessä. Eli kun noustaan makuulta ylös, niin iän mukana, että niin sanottu autonominen hermosto, joka säätelee verenpainetta asennonmuutosten yhteydessä, toimii vähän tavallista hitaammin. Ja silloin verenpaine voi romahtaa. Ja se tulee erityisesti vanhemmilla ihmisillä ja niillä, joilla on pitkäkestoinen diabetes ollut niin esille. Eli tavallaan se verenpaineen mittaaminen pystyasennosta, makulta ja pystyasennosta tietyllä potilasryhmällä on tarpeellinen, että voidaan katsoa, ettei tämän tyyppistä ilmiötä esiin. Mutta silloinkin useimmiten istuen mitattu paine on ihan normaali. No tiedätkö Antti, miten suositus kotiverenpaineen mittaamisesta toteutuu terveydenhuollossa? Ihan hyvä kysymys. Tuossa vuoden 2012 Finriskin yhteydessä sitä selviteltiin. Finriskissä silloin kysyttiin myös tutkittavilta ja silloin näytti siltä, että siinä oli huomattavia puutteita. Ei osattu tehdä riittävän paljon mittauksia, istuttu riittävän pitkään paikalla 5 minuuttia ennen jokaista mittausta. Ei tehty niitä oikeisiin aikoihin. Eli ohjaan on se, että tehdään aamulla 6-9, illalla 6-9 välillä mittaukset. Istutaan 5 minuuttia, tehdään 2 mittausta ja nämä mittaukset kirjataan tulokset ylös ja vähintään 4 päivän mittaus keskiarvo lasketaan. Ja aamu- ja iltamittausten keskiarvo katsotaan vielä erikseen. Jos siellä aamupaine on kovin korkea, niin sekin voi viitata johonkin muun muassa runsaaseen alkoholin käyttöön tai uniapneaan tai johonkin taustalla olevaan muuhun syyhyn. Ja sitten mä kysyisin itse vielä yhden kysymyksen tähän loppuun. Valio ei ole mua sponsannut yhtään, mutta mitä sä tykkäät tästä Valsa-maitosuolasta, mikä nyt on tullut markkinoille?
Minusta on hyvä, että teollisuus tuo tämmöisiä uusia innovaatioita, joilla voidaan ehkä aidosti vähentää sitä natriumin määrää ravinnossa ja onnea ja menestystä kaikenlaisille yrityksille kyllä toivotan. Kiitos. Kiitos teille kaikille tästä hyvästä sessiosta, puhujille ja teille muille.